Okei, nyt kuningas Otto. Kauhe kuinka huono ilma täällä. Voisiko emäntä laittaa tuuletusikkunan raolleen? Tuulettuu se ilman. Ai niin vittu, mä en painottanut sitä se. Mä otan se uusiksi vaan suoraan. Mä voin ottaa sen suoraan. Tuulettuu se ilman ikkunaakin. Ostake! Herra siellä, tänne päin. Tuoretta ja maukasta peräsuolta. Se taisi olla pääsiäistä 1996. Lähentelin 30. Enkä nyt puhu ikävuosista. Hyvä toi vuotava. Sellainen Lohtanderin vuotaminen tossa. Otetaan vielä yksi kerta, siis musta on vaan hauska kuunnella tätä. Okei. Haloo! Onko Asko Vilenius? Puhelimessa. Soitinpa vain kun tulit juuri mieleen. Mistä tiesit? Elias Tapani Karhu. Venytä sitä. Elias Tapani Karhu. Selvä. Ja nimenne oli? Elias Tapani Karhu. Selvä. Ja nimenne oli? Elias Tapani Karhu. Selvä. Ja nimenne oli? Elias Tapani Karhu. Kuolkaa natsit! Kuolkaa natsit! Nyt tuli paha mieli. Pitää sanoa kansallissosialisti. Pertti Jarlan elämä julkaistaan marraskuun alussa. Kuulokuva.com